tunnelmilla te olette tänä iltana, Lauri ja Paula? Ollaan tosi innoissaan juhlimassa vielä prinsessaa. On tosi ikävä ollut työryhmää, kiva nähdä tänään niitä. Pitkään aikaa ei ole nähty. Joo. Juhu! Mitä kuuluu? No hyvä, kiitos. Kiva on tosiaan ja en ole Jussi-gaalassa lähimainkaan käynyt ja myönnän, että olen nähnyt vain yhden elokuvan näistä, mutta lupaan, että menen huomenna kaikkiin katsomaan sitten. Suomessa tehdään hienoja leffoja ja täällä on hyvä. Tää on vähän niinku, meillä on se Emma-gaala, missä juhlitaan näitä musatyyppejä, niin täällä on sitten taas leffa, porukat kokoontuu ja hieno päästä tänne messiin. Mä hirveästi tykkään tosta Dome-meiningistä, että mun piti mennä kattoo sitä, mutta sitten valitettavasti en päässyt, kun olin kipeänä, että se on mulla ainakin listalla heti seuraavana, että pitäis kans. Miten te aiotte juhlia tänä iltana? Miten? Miten? No ihan parhaassa seurassa siinä meidän työryhmäpöydässä. Se on parasta tänään. Ehkä vähän teetä ja hunajaa siihen, jos sut oikein lähtee lapasesta. Flussaako pukkaa? No todella paljon, eikä äänikerroja se. Eli tänään ei tarvii laulaa vai? No katsotaan nyt, yllättää. Okei, kiitoksia teille molemmille.